No. Joo. Joo, tosiaan. Parhaat ideathan tulee niin tässä kiireessä ja syödessä. Ja Puuhikselle lupasin, että Silvia on ollut jo monessa näyttelyssä, Skylane on ollut monessa näyttelyssä tollasenaan, niin tehdään Silviasta S15, jotenka nyt tässä tulee tosi kiire. Ja näissä kiirejutuissahan on aina niinku hirveästi energiaa, innostusta, häslinkiä. Siitähän me tykätään. Mä syön nyt tossa paketin loppuun ja rupeen katsoa osia netistä, että miten me saadaan kuukaudessa rakennettu toi S14, S15. Katsotaan mitä tästä tulee. Ehitääks me messuille 5 viikkoa aikaa? Onnistutaanko? Seuraa. Tän jakson aikana ehkä se selviää. Jos tästä tulee liian pitkä jakso, niin sitten seuraava jakson päätyttyä se selviää. Ja sitten tehdään messujakso erikseen. Hirveän iso innostus tulee aina, kun tulee tämmöisiä inspiraatioita. Nämähän on se jutut, minkä takia näitä hommia tehdään. Eli tulee näitä inspiraatioita ja innostusta ja tekemisen meininkiä. Ja siis mullahan on semmoinen muistikuva, että me ollaan joskus puhuttu tästä. S15, katsotaan löytyykö sillä nimellä. Siellä on kuin tommonen. No, sieltä. Okei, siitä vaan. Siitä se lähtee. Nuuni, jos. Täältä sitten vaan shoppaillaan. Tää ei muuten mikään maksettu mainos, tää on ihan vaan niinku löydetty linkki. Katsotaan, tuleeks täältä edes mitään. Että ikinä arvaa, mitä tuolla. Jotain ensi kauteen liittyvää. Jotain tähän viittaa vaan. Älkää innostuko liikaa. No niin, eli mikä on homman nimi? Tässä kohtaa mä olisin jopa mieluummin katsojana tässä tilanteessa kuin täällä, koska silloin kun tää video tulee ulos, niin te olette varmaan nähneet jo Instagramissa, millainen tästä tuli ja tää on valmis. Mut kun mä oon taas täällä sellaisessa tilanteessa, tää ei ole todellakaan valmis. Tässä on myös ideana nyt ehkä näyttää se, että ei tää ole ihan niin helppoa, miltä saattaa vaikuttaa tai aina näyttää tai ihmiset ajatella, niin nyt näytetään mitä se sit vaatii, että sellainen onnistuu. Eli kyseessä on tää S14, mistä pitää tehdä S15. Ja mä nyt näytän teille vähän, että mikä tässä on niin vaikeeta, mikä se ongelma on. Tää on yksi muutenkin tosi helppo palikka. No eikö näytäkin valmiilta? Mun mielestä se näyttää tosi hyvältä nyt. Ei muuta kuin vetoja. No niin, sehän näyttää hyvältä tähän pisteeseen asti. Tarkoituksena on myös nyt näyttää se, että ei näy silleen, että sä vaan nostat jonkun osan ja heität paikalleen ja pidät hauskaa ja kaikki on kivaa ja helppoa. Tässä näkee, että kontti on, okei, tää on vähän liian pitkältä, tulee vähän kauemmas tuosta takalasista. Mutta se olisi melkein kohdillaan, mutta ihan kuitenkaan. Tää ei ole taas mitenkään kohdillaan. Mitenkä se toinen puoli sitten? Onko se yhtään parempi? No eihän se ole, tietenkään. Eli tää osa istuu tällä hetkellä tälleen tähän. Se, että miten siitä saa siistin ja miten sen saa sopimaan ja toimimaan ja istumaan, niin... No niin, joo, sori, loppu äsken akku tästä kamerasta, niin tulee vähän outo heitto tähän seuraavaa pätkää, mutta kuitenkin, mitä sanoin, niin se, että miten tää saadaan istua ja näyttää hyvältä, en tiedä, mitä se tehdään, eikä se ole helppoa, enkä mä osaa sitä tehdä, mutta ihmetellään yhdessä. Onneksi on tuttuja ympärillä, ketkä saattaa jotain näistä tietää, niin pitää kysyä sitten neuvoa, että saako tätä miten toimimaan. Onhan se nyt vaan saatava, koska onhan toi nyt makea, onhan se nyt hieno. Tänään on sitten sellainen, me käydään suunnittelemaan teipit tänne maksimin pajalle ja myös kalenteriin sille. Täytyy taltioida tää meidän suunnittelu. Oliko sulla muuten kalenteri? Ei ole. No loppuvuodesta kato hyvä, niin. Eli mä voin auttaa. Eli Maxim tekee työkseen graafista suunnittelua. Kuutset Group, niin kuin isommakin firma. Eli me ollaan tällä hetkellä Kuutset Groupin tiloissa ja Maxim tässä suunnittelee uudet teipit. Ja projekti lähtee ihan sillä, että tehdään ensin pohja, että mihin se lähdetään suunnittelemaan. Eli ihan ollaan lähdetty puhtaalta pöydältä. Almost blankko paperi. Saatettiin käyttää ehkä vähän apuvälineenä tämmöistä valmista autopohjaa. On magee. Niitä löytää tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta. Maksoin 200€ siitä. Eikä, se oli 150€. 230 dollaria jotain. Niin semmoinen, sen verran maksaa tämmöinen pohja, jos haluatte suunnitella, niin käykää katsoa www.internet.fi, niin sieltä löytyy. Ja mikä meillä on seuraava vaihe? Haetaan pohja väri tähän. Aika hyvä. Musta. Toimisiko toi pohja väri?
vaan tulee alaspäin. Tai niinku... Mitä sä nyt teet? Mietin, että mistä mä tätä leikkaan ja miten tän voi saada onnistumaan. Onks tää kapeampi vai leveämpi kuin toi? Kapeampi. Äkkiseltä näytti leveämmältä, mutta siis tämähän on pienempi tää. Eli sä laitat ton keskeltä poikki niinkö? Joo. Onko se hyvä idea? Ei. Mikä olisi parempi? Ei tässä ole parempi ideoita. Jos jollain on parempi ideoita, niin kertokaa vaan ne siellä kommenteissa, niin voidaan katsoa sit jälkeenpäin. Ees vuonna. Ei jälkeenpäin, että ei hitto, totta. Totta. Pitäisikö meidän leikkaa tosta toi, nyt toi levike pois tosta tieltä? No mut miten siitä tulee järkevä, jos ei se oo ton mukaisesti? Mietitpä sitä, mikä... Mä sitä tiedän. No sitä mä mietin, että nyt kun se vedetään että... tosta noin... No se olisi jo kuitenkin kuidottaa tähän lupalle. Joo, mutta... Se saattaa numpea. Leikkaa se niinku tosta. Sille, että... Joo. Laittaa tuohon. Kiitos. Ei. No nyt toinen on se, että tämä kaari leikataan tälleen tästä auki. Toi uusi läntä täältä ja vanha, että tää tänne alle. Mä ajattelen sanoa, että se ei ole hirveän hyvässä kunnossa se osa, että se on vähän saanut kipeätä, niin kuin tää, että se on vähän miinus siinä osassa. Niin sanotaan näin, että tosta on leikelty ja tätä on nyt leikelty vähän sieltä sun täältä, niin tollaan pien pusu ei haittaa, kun tää tosiaan on aikamoinen työ. Tää on hyvältä, niin mä otat levikettä. No niin, se näyttää. Mut siis toisaalta sitten, että se ei niinku sovi tohon keulaan. Me voidaan myös tehdä niin, voidaan otetaan me pienentää. Otetaan keulasta toi kaari pois kokonaan. Voidaan me pienentääkin sitä levikettä. Jos se näyttää nyt siltä, niin leikkaa sitten. Niin. Et pienentää sitä ulottuvuutta niinku tosta. Et miten me saadaan tää, kun S15 ja S14 on tästä kohti niinku erilainen. Tää on pulleempi ja tää on, tässä on tämän pokkaus, niin me joudutaan avaa tästä tämä vanha levike ja painaa toi sitten sisään ja sitten hävittää. Sillä tuota, ne on symmetrisiä. Hävittää sitä pokkausta. Niin. Siitä tulee tosi hieno. Pakko tulla. Me mennään messuille 4 viikon päästä, niin pakko olla hieno. Tässä näkee hyvin sen, että kuinka lyhyt on tuota, niin S15. Että se, me leikattiin se pois, kun meillä on se pala jossain täällä. Me leikattiin tämmönen pala tästä pois. Niin tässä huomaa sen eron, miten pieni takalasi on tuossa S15. Tää on niinku 1/3 isompi tää S14. Semmonen ero ainakin tässä on. Ja tää lähtee niinku, se pilari on niinku näin paksu. Voidaanko nyt lähteä nukkumaan? Kello on 12 ja huomenna 6 herätys. Jatketaan. Toinen päivä. Mitä täällä on? No se selviää. Kivistettyä ilmaa. Tadaa! Sneak peek ensi kaudelle. No näin päin nää valo. Näin valo. Kato. Siis on kuoret vaan. Siirretään nämä teipit tuonne toiseen oveen. Joo. No niin, niin sitä mä sanon, älä naarata. Tuossa niin. Kuumailla puhallin, niin ruvetaan siirtää teippejä. Joo. Kato, onks nää kuin hyvässä kunnossa? Mä säästän nää ruumit. Ei, kun katsotaan, onks tää hyvässä kunnossa. Tämähän on vielä ihan priimus. Tää on ihan mintti. Saatko sen siitä? Se on tuo teippi pelastanut sun oven. Joo, saatko sen teipin sille, että pystytään siirtämään se toiseen? Saan, joo. Kato. Ei vissiin siirretä. Kuutset minus teipit kestää myös tota noin Sami, ja kato, ihan on kiiltävä pinta vielä. No. Ovi kyllä ei kestänyt ihan tota. Ove tuli isompi jälki tähän. Joo, kuutset minus.
toimii. Olisi aavistuksen niin erinäköinen tuo pohja. Kyllä siitä ehkä sen parisataa just kärsii maksaa. Niin. Sehän siitä on tehnyt sotkusta, kun se on ollut niin pientä se kuvio. Ehkä me kuulee lähetä tehdä vittu ihan uusiksi, kun on keksintä. Joo. Äsken, mikä se on taaksepäin. Tää voisi olla niinku ihan... Tuo viisto tehtäis samalla lailla kuin tuo lokaari kohta tuo. Jos se mikä siinä oli se yksinkertainen systeemi, sen päälle rupeaa kattoo niitä grafiikkoja. Et tohon kun rupeaa upottaa niinku grafiikkoja, niin miltä se näyttäisi? Voi olla kokkeen. Mun en tiedä sitäkään, että minkä värin sen tuosta Findriftistä tekee. Siis se on se kromivihreä. Musta kromivihreä. Ei. Se ei näkynyt silloin, niin se pitää olla selkeä. Ai niin sitten siinä pitäisi olla, jos se on musta, niin nyt se ei näy sieltä. Nyt siinä on vaan söherö. Eli se pitää olla selkeä niin kuin täytettynä. Niin kuin. Helposti luettavista kaukaa. Pientä dramaattista efektiä siihen. Tehdään sitä ikään kuin kromin näköistä, joka sinulle näytä. Siinä olisi niinku pohjakerros. Nyt siinä ei ole kylliksi kontrasti. Nyt siinä pitäisi laittaa musta outline. Mutta tämän minä tekisin ainakin, että yrittäisin naittaa tämän pääkallografiikan kanssa ne vähän niinku yksiin tuonne. Ettei sinne jää mitään välejä. Näin. Joo. Tämä on itse asiassa aika... Tämä on tyylikäs. Niin jo. Jätkä. Aika tyylikäs. No joo. No joo. Aika hieno, vaikka itse sanonkin. Niinkö? No vaikka niin. Tähän tähän nyt sanoisi. Sitä nyt ei oikein kunnolla näe, miltä tämä näyttää. On nuo tuolit tuossa vielä tukemassa. Mutta Yhdeksän puolisottaa tuosta perähöskästä, niin tällä jälkeenpäin kun ajattelee, niin ei olisi ollut hirveän paha hinta sitten. Tässä on nyt niin kuin muutaman päivän tulos, kun on joutunut leikata ja hioa ja lisää leikkuuta ja taas lisää hiomista. Ja tuohon jäi sitten sen verran ärsyttävät isot raot, niin koitettiin kyllä välttyä uretaanilta täysin kokonaan, mutta tämän ideahan on vaan täyttää niinkö tyhjät raot. Ja ne ei ollut todellakaan siis isoja, mutta niistä totta kai leikataan ylimääräinen pois ja sitten kuidutetaan ja tehdään siitä kokonainen sellainen siisti, että häviää nuo raot ja kaikki. Ja tästäkin tulee yhtenäinen, ei tule tuollaista tasoa, näyttää tyhmältä. Silleen, että se näyttää siistiltä. Sehän on se pääpointti tässä. Ja itse ajattelin, että S15 ne olisi leveämpi. Oikeastaan kaikki muutkin ajatteli, että se olisi ollut leveämpi. Eipä oo. Ton kapeammaksi ei tuota osaa nyt saatu. Tää vaati vähän enemmän uretaania. Tässä oli joskus joku aikaisempi tehnyt korisarja ja kaaret tähän, niin oli linjat mennyt vähän väärin. Se oli sisälokarit ja kaikki aivan väärässä paikassa. Ei näyttänyt hirveän fiksulta se. Sitten aika kauan häirinyt, niin korjattiin se sitten samalla, että saatiin toi kaari nyt niinkö aika lailla siihen, missä se kuuluu ollakin, eikä tuolla 15 senttiä oikealla. Se oli sisälokarit ja kaaret oli niinkö 15 senttiä liian sisällä. Ja aika moni tuli kysymään, että onko teillä kulmat mennyt vai mitä teillä on käynyt, kun rengas tuolla noin väärässä paikassa, niin ei ole käynyt yhtään mitään. Joskus kannattaa säästää ja tehdä itse, ei aina. Tässä kohtaa, en tiedä, mä oon ymmärtänyt, että se palikka, millä tulee tämä koko takaosa, että saa muokattua 15-seksi tämä perän, se istuu aika täydellisesti eikä vaatisi juuri mitään työtä, niin
Olisi se ehkä kannattanut ostaa. Tämä on nyt vähän ylempänä nostettu, suoremmaksi ei liikaa. Tää paikka tulee vähän muuttumaan vielä, totta kai tämän korkeus. Mutta jos sen olisi tehnyt samalla, miten vakio 15-sessa se perä on, niin se... Nyt siinä on pieni kaltevuus. Mutta vakio on sellainen, että se näyttää, että tuo koko takaosa vaan roikkuisi maahan, että se yhtäkkiä on vaan valunut alas siitä. Se ei näytä hirveän hyvältä. Tässä nyt koitettiin saada, tämä näyttää jollain tapaa fiksulta. Täysin suoraa takaa kun katsoo, niin tämä näyttää vähän naskaariautolta. Välivaihe. Mun mielestä aika hyvin osuu nämä linjat. Aika smoothia pintaa. Kattokaa kun on hienosti. Tosta ei jää suomaa, että on levitetty. Tosta tulee ulos ja sisälle ja ulos. Mun mielestä tuossa on niin kuin, toi onnistunut tosi hyvin. Tämä on niin kuin, tosi hyvä, että tämä nyt vaan hiotaan sileeksi. Ja maali ja teippi päälle, sehän auttaa. Tääkin on niin kuin, tässäkin tämä nousu, niin aivan täydellinen. Eihän huomaa, se oikein sulautuu siihen. En tiedä haistaako kukaan sarkasta tästä. Tämä on ihan kauhea. Tai tää on kauhean näköinen, mutta tää on kauhean homma. Että terveisiä vaateessa itse miehille. Miettikää järjellä. Toivottavasti Niko osaa sensoroida, koska miettikää vittu järjellä, mitä te teette itse ja mitä te ostatte. 9500 vai viikko töitä ja se näyttää edelleen vähän sinne päin. No ainakin on yritetty. Ihan hirveen näköinen. Ja heti se käänsi. Älä laita noin paljon. Laita. No ei hiomaa noin kaikki. Ei se ole ollut mitään hiokko. Tossa on ihan liikaa. Ei tässä ole mitään liikaa, tää pitää levittää tähän hienosti ja sitten vaan vetää sen, kato näin. Älä paita. Kiitos. Yes. Älä nyt kun, älä arvostele, kun tää ei ole vielä valmis, kun sitä levitän. Tekee vaan. Pöytääks me tääkin? Ei, älä kosko sinne. Se on hyvä, että nuo reijätkin on tää nutsi, niin nyt ei voida enää käyttää niitä kiinnikkeitäkään. Ja niin sekin ajatus sit siinä. Tää tarvii hiokkaa. Se on hyvä. Kädet täynnä seuraavat 10 minuuttia. Muistatko, kun mä sanoin, että toi pääkallo ei saa olla tuolla takana? Se oli se Niko sanoi, että se ei saa lähteä sinne taakse ollenkaan. Niin, nyt se on siellä. Minä laitoin sen sinne taakse. Mä oon puolalainen.
puolella, niin laitto se sinne. Kun meillä on tää simppeli, simppeli tausta tässä, niin sinne upottaa sitä meidän grafiikkaa. Silleeks sä sen ajattelit? Juu. Se on hienoa, kun täällä on kaksi perfektionistia paikalla, niin oikein antoisa. Sulla on joku selkeä visio siinä. Sä haet niinku jotain keltaista. Se on pikku efekti, että suunnittelen. Sitten kun Kaukonen tulee seuraavan kerran siihen oveen kolkuttelee, niin täällä on sitten tämmönen pikku efekti, että et riko sitä. Tämä on maksimiin semmonen pikku efekti täällä. Täällä näin on maksimi efekti. Sinne se tulee. Kaukonen ei tuu sitä rikkomaan sinne. Sanot Kaukoselle terveisiä. Terveisiä täältä. Täällä sitä piirrellään. Täällä sitä piirrellään vaan. Kaikki mahdolliset. Tehdään semmonen simppeli ja pistetään sinne ihan kaikki mahdolliset. Aivan kaikki mitä löytyy. Pikku tietoväli tässä tähän kohti, että Maximum on tosiaan suunnitellut Crafterin, Skylinein, Silvian ja vesiskootterin, mitä ei ikinä teipattu, mutta se oli hieno. Se oli hieno, sitä ei teipattu, mutta se olisi voinut olla hieno. Kato, siellä on mä Crafteri. Mä haluaisin uuden kuvan tuohon keskelle Crafteriin. Saadaan me pikku fadeilla se sinne. Pitäisikö meidän ostaa vaan uusi auto? Niin, tota ja yksi. Tää vähän niinku nallekarkkeja valitsis. Tuolta vähän tota ja tota. Niinku tota. Onko sillain niinku semiherkkua, kun ensin me hierotaan tässä semmonen 15 minuuttia tai grafiikkaa tonne ja sitten me painetaan, mikä nappi se oli mitä painoit? Del. Delete. Del, niinku delete eli poista. Ja aloitetaan alusta. Mut sitä tää suunnittelu on. Tätä ei opit koulussa. Tää on elämä. Jääkö kuolematon? Kuvataan taas vähän lisää tuolla seuraavassa vaiheessa ja varmaan moni ei tiedä, niin tässä oikeasti vaihtuu niinkö päivät välissä. Ja heitä, niinkö ihan, aina kun tulee uusi videoklippi ja jatkuu homma, niin siinä saattaa olla päivä välissä, koska tää on silleen aikaa vievää. Ja ei sitä varmaan huomaa, että päivä on vaihtunut, ellei seuraa silmäpusseja. En mä tiedä, onko ne kasvanut vai onko ne ollut aina noin hirveän näköiset tai kokoiset. Mutta mä sain vinkkiä, että pitäisi kuvata enemmän sitä tekemistä, kun tehdään, koska ihmisiä saattaisi kiinnostaa se ja ne haluaa nähdä, kun sitä tehdään. Niin mä nyt kuvaan. Eli nyt mä kuvaan vähän kun tehdään, koska se missä kiinnostaa ihmisiä, niin mä näytän miten tässä tehdään. Tehdään, niin tästä. Näin työmaalle. Niin. Joo, elikkä siis tollasta toi on seuraavat 6 tuntia. Eli jos haluatte nähdä lisää tollasta, niin voidaan kuvaa niitä 10-12 tunnin jaksojakin. Tää ei oo sen jännittävämpää, tää ei oo yhtään niinku elokuvissa, että ensimmäinen Fast and Furious, palannut Supra ja seuraavan päivän se on kunnossa kiiltävä. Ei, se ei mene niin. Tässä menee tosi paljon aikaa. Tää ei oo myöskään kivaa. Mä en tiedä mitä hyvää tässä on, mut tehdään nyt silti, koska sit tästä tulee siisti. Tai siis, no, tästä tulee jotain. Lasikuitu ovet, karakesopista meni ihan tosta noin vaan, kohta me nähdään miten se osuu sinne. Elikkä nää laitetaan tonne, sitten on uusi etupuskuri, katsotaan käytetäänkö tota vai tätä vanhaa. Tässä on nyt makke hieron 2 viikkoa tätä kylkeä, ollaan tehty nyt kitillä. Sitten tehtiin vähän semmonen amatöörin mukaan, että siinä laitettiin vasta tuo lasikuitu sen jälkeen nyt tehdään uudestaan kitillä, eli siinä meni pari viikkoa hukkoa, mutta mites make tunnelmia tästä auton koritöistä, kittaamisesta? Paska. Otetaan semmonen lapsiystävällinen versio. Paska. Otetaan vähän toisenlainen versio. Vitun paska. Me ei nyt saatu tästä mitään semmoista, mitä ei voitais sensuroida pois. Että meillä on viikon päästä messut. No, on. Mites niin? Pitäisikö tää teipata tästä? Siihen vaan päälle teippiä. Joo. Ei meillä ole kyllä vielä teipitkään vaan. Niin. Sitä joutuu vähän leventää semmonen parikymmentä senttiä, toistakymmentä senttiä. Siinä on vähän korjautu tätä lippaa. Ja. Sit siihen tän jälkeen tulee ilmeisesti niinku vasta sitten joku maali ja sit tää on niinku periaatteessa niinku näistä. Mua.
Hetkonen, mikä tää nyt sit niinku... Tää on itse, tästä tehdään muotti. Ja sitten tulee vasta se itse. Tää painaa joku 50 kiloa, niin tälle ei oikein voi ajella. Hirveä työmä. Sitten tänne on tehty tota... Tommoset kiinnikkeet. Katsotaan minkälaiset tulee minnekin. Jouni vähän hitsaili siellä. Tommosia. Voi olla periaatteessa. Tarviko siihen vaan putken väliin, niin se on siinä. 840 olisi ollut kontti plus tää koko takaosio. Tohon olisi vaan upottanut valot, alkuperäiset kiinnikkeet ja puskuri. Ja toi oli 890. 840. Mut kun oli pakko mennä messuille. Neljä viikkoa menee, että ne valmistaa. Sitten ne lähdet. Joo, voi sanoa, että on ainoa maailmassa tällä korisarjalla ja on itse tehty ja on uniikki yksilö ja käsin tehty, mutta kun se ei ole aina hyvä asia, että se on yksin itse tehty ja uniikki yksilö, se ei tarkoita, että se on millään tapaa hieno tai hyvä. Ihan sama kuin paljon uskot itse, sä oot silti ihan paska. Siinä on sentä, sä voit olla silti ihan paska. Ei se suoraan todeta, että sä oot ihan paska. Pitää olla realistinen. On sitä muutama muu kuski kehunut. Tulee kuulemma hyvä ja hienoja LRS. Mä oon sanonut joka ikiselle, että olisi ihan sikakiva tehdä, kun mä tietäisin, mitä mä teen, mutta kun mä ihan reellisesti mä en tiedä, mitä mä teen, kukaan mukaan ei tiedä, mitä pitäisi tehdä. Mut niin sen takia tässä menee aikaa. Mutta kun olisi joku oikea ammattilainen, niin se sanoisi, että hei, se on 3-4 päivää, että on valmis. Mutta kun on tällainen kaveri, joka ei tiedä mistään mitään, niin tässä menee se 5 kertaa enemmän aikaa. No joku kuitenkin ihmettelee, miten voi mennä 2 viikkoa tollaisessa. No tuon näyttää, miten se tehdään, niin ei mene. Mut näit väärän valinnan tein. Mut näit projektissa pitää olla tämmösiä alamäkiä ja ylämäkiä. Nyt vaan odotetaan sitä ylämäkiä. Nyt on kerro mulle, kun se ylämäki alkaa. Viimeistään siinä vaiheessa, kun se nousu tulee siellä nousuhumala. Siinä kohtaa tietää, että ei oo tullut hyvää jälkeen, kun joku tulee kysyä, että tää on makea, teetkö itse. Kato! Me ollaan päästy Orimattilan alueelle, että... No niin. Nyt jos ei ole psykodeelista, niin ei ole sitten niinku mistä. Ei me taideta ottaa muuta kuin nuo mustat. Nyt ei... Joku ei nyt skulaa. Nyt meillä tapahtui semmonen... tilanne. Tässä kohti vaihti eväät ja lähti ryyppäämään. Me mennään kahville. Kaljalle. Kahville. Kahville. Kaljalle. Nyt me saatiin. No niin. Me keksittiin tämmönen pieni yksityiskohta makeelle kattoo, eli sinne tulee plätsäkki, mutta ei mikä tahansa plätsäkki, vaan Findrin plätsäkki. Ja nää tulee tosiaan sinne katolle. Makee pieni yksityiskohta. Jahas, kello rupeaa olemaan 12:30. Ja kylki rupeaa olemaan pikkuhiljaa valmis. Näytetäänkö me kansalle, minkälainen on valmis kylki. Tuli muuten, oli hieno. Simppeli ja hieno. Keep it simple. Nyt täytyy sanoa ruma sana. Vittu siitä tuli hieno. On aivan tajuttoman hieno. Kuutset Vinylsistä saa tämmösetkin toteutukset. Vaikka asuntoautoa, jos niikseen tulee. Tai veneeseen, tai skuuttiin, tai mopoon, tai mönkiä. Nyt väsyttää, nyt mennään nukkumaan. Edellinen klippi varmaan päättynyt siihen, kun hiottiin. Mitäs nyt tää? Hiotaan vähän lisää. Ai mitä? Huoleautoa. Huoleautoa joutuu laittaa teipit vielä uudelleen. Tähän on tehty tähän autoon. Mitä tähän on tehty? Mitä tähän on tehty tähän autoon? No. Tossa on vähän tollosta. Täällä on tällaista. Tuolla on tollasta ja
Tässä on vähän tällaista. Syötsähän ei ole teille kullakäyttöä. En. Ja tota, mä voisin ottaa kameran, niin mä voisin näyttää. Tarvii kyyristyä. Tai siis sä voit seistä kyllä siinä vieressä. Niin tota, tuollakin on vähän tollasta. Ja sitten tota, tähän tuli vähän tällaista. Ja sitten tuolla vaikka vähän tollasta. Joo. Siinä on koko kevään sää. Katsotaan, mitä mä maksin täällä pärjää. Ollaanko me saatu ideasta kiinni? No, vähän niinku. Uskallanko kattaa? No, kato, älä tuomitse. Wow. Wow. Täh. Eikö oo? Joo. Tiedätkö, mitä nyt ottaisin tohon tota noin, niin näihin, niinku tummuutta niinku lisää tohon. Tässähän päästiin ideaan ääreen. Tästä tulee hieno kokonaisuus. Tota noin. Sehän olisi koko lailla valmis. Mitä sanot lopputuotteeseen? Mun mielestä on aivan törkeä makea. Hienompi teipattu. Tuli makea. Kun näytän. Väsynyttä, mutta tota noin. Tosta grafiikasta tuli ei pelkästään 2.0, vaan toi on niinku 4.4. 5.1. Se on överi hieno, siisti, kliini, semmonen simppeli. Ja tota, tosta tuli semmonen tosi nykyaikainen. Selvät linjat, kliini, hyvät värit. Yksityiskohtia. Jos kestäis lompakko sen verran, että tolleen pystyis ajaa, niin kyllä sinne varmaan jotain sponssitekstejä tulee. Kiitoksia Maksim. Oli. Kiitos. Oli hieno. Oli hieno. On hieno. Hienoa työtä. Ei kun tulosta. Oliko hieno fiilis nyt päästä päivittämään tätä meidän tuotosta? No onhan se. Vielä parempi fiilis, kun pääsee nukkumaan. Ja kello on vasta 12. No ei oo. Itse asiassa tasa. Sitten mä laitan tätä teipataan ja viedään messuilla. Ja käydäs katsoa vähän, minkälaisessa vaiheessa Makke ja Sami on siellä tekemässä. Makella on toi plätsäkki ollut sen teema aina ja se numero tulee olla 21. Niin tuolla on katolla tommoset Findrift-pelikortit, mikä on plätsäk. Mennään katsoa, mitä hallilla tapahtuu. Meikäläinen on ollut täällä tämän illan ja homma menee eteenpäin. Homma on niin sanotusti let's go, niin kuin Leevin tapana sanoo. Haluatteko te nähdä tämän? Kyllä. Häh? Miksi sä kuvaat sama? Mä haluan nähdä teidän reaktion. No niin. Näytä se konepelti ja katton. Sitä me ei olla nähty. Joo. Mä en tiedä, vanhat kortit oli paremmin. Joo. Kyllä sit tulee nopea. Se ilme oli vähän silleen niinku, että no eikö nyt vittu yhtään ois ollut parempi. Punaiset. Musta. Satiini, matta. Satiini, musta tai matta, musta ja grafiikka tulee kiiltävällä. Mustalla. Joo. Otetaan se sitten. Mä pärjään ihan hyvin niinku. Ei mun tarvii kerätä itelleni huomiota, mä vaan meen pitää hauskaa. Totta kai mä yritän viihdyttää ihmisiä, mut en mä mene sinne silleen, että moi kaikki, näettekö, että täällä mä oon, täällä on ihan helvetin kirkas. Et moi, mä oon tässä, huomatkaa mut, please, joku huomatkaa mut, näettekö te mut, kun mä nyt tuun täällä mun tosi kirkkaalla autolla täällä. Ei, kirkkaat värit on ihan ok, ei voi mitään niitä vastaa, mut
mun ei tarvi olla sellainen huomionhakunen. En mä tiedä, toi kuulosti ehkä tosi ilkeältä sana. Tai ei ilkeältä, mut ei sillä, että muut olis huomionhakuisia, mutta... Mut sä haet erilaista. Mä meen oikeesti, mä meen pitää vaan hauskaa. Ja tällöin, niin tota... Mä pärjään sen mustan auton kyllähän hyvin. Sä oot ajokseen jo, en mä huomannu ajokseen. Se on sellainen musta auto, ei joo näkynyt. Musta on hyvä, se on synkkä ja aggressiivinen. Kertoo kuskista. Markus, kun meidän täytyy tehdä nää vähän eri tavalla. Me ei voida piilossa tehdä tätä touhua. Vaikka se olisi kuinka hauskaa. Voidaanko tehdä vaan videot ja sitten laittaa ne salatuiksi YouTubeen? Silleen jaetaan linkkejä vaan toisillemme. Haluuks katsoa videon? En mä oikeastaan. Okei. Okay. Hei. Mut kiitti kun arvostitte tätä meidän duunia ja tota noin niin. Kyllä se vissi sitä aika monta tuntia teki. Joo. Sit silleen olisahan se voinut olla vaikka musta. Mun mielestä se oli siisti. On se ihan siisti. Olkaa te mitä mieltä tahansa, mutta te olette kaikki väärässä, niin kuin PT Vatasen tapana sanoi. Se oli hieno. Ja Markuskin tykkää siitä oikeasti, vaikka ei sitä kerro. Siellä on kommatti pro teippari. Teippari pro siellä. Oho! Aika makea! Kiitos kun katsoit videon. Hei hei! Hei! Se on hei! Heippa! Hei hei!